No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Destia järjestämään Infrantaju-webinaari. Tämä on järjestyksessään jo 6. Infrantaju-tapahtuma. Mun nimeni on Laineen Kalle ja toimin webinaarijuontajana ja Destialla toimin myynnistä ja markkinoinnista vastaavana. Teemana tänään on digitalisaatio ja tekoäly infra-alalla. Viime vuonnahan me puhuttiin energiamurroksesta. Infra-alakaan ei ole mikään immuuni tälle aiheelle, vaan mullistuu muiden mukana, tämmöisen teknologisen kehityksen mukana. Ja infra-alakaan ei katso pelkästään tulevaisuuteen, vaan aika paljon myös sitä, että mitä siellä kengän kärjissä jo tapahtuu, eli tällä hetkellä. Siellä tapahtuu paljon jo sekä suunnittelu, rakentamisen ja kunnossapidon osalta. Eli katse on tänään sekä siinä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, minkä tyyppisiä mahdollisuuksia meillä on infraan liittyen, digitalisaation ja tekoälyn infra-alalla. Ja sitten katsotaan myös, että miten se tällä hetkellä jo toimii ja mitä on käytössä. Meillähän on mielenkiintoinen kattaus puhujia. Meillä on ensimmäisenä keynote-puhujana Risto Linturi, tulevaisuuden tutkija ja teknologia-asiantuntija. Ristohan tulee puhumaan sitten siitä, että mitä nämä digitalisaation mahdollisuudet sitten on tulevaisuudessa infra-alalla, ja Ristolla on isoja visioita siitä ja mielenkiintoista kuulla, mitä ne tarkoittaa. Sen jälkeen me jatketaan. Tomi Kotala tulee Infraohjelma Helsingistä puhumaan siitä, että miten oikeastaan digitalisaatio näkyy tämmöisessä isossa infraohjelmassa, ja siinä muun muassa tämä tilannekuva on keskeistä. Sitten Arto Koivuharju tulee Rumple Toolsista puhumaan droneista ja droonien hyödyntämisestä rakentamisessa. Sitten päästään myös siitä, että otetaan noita kansainvälisiä tuulia, eli Kolasilta tulee 2 edustajaa, Gerard Dumas ja sitten Sumea Timia. He tulevat puhumaan siitä, että miten tätä oikeastaan digitalisaatio hyödynnetään jo nyt maailmalla. Eli kansainvälisiä tuulia, ja sitten oikeastaan lopussa vielä Destian tuottavuus- ja projektihallinnan yksikön johtaja Pasi Nurminen, jolla on yli 20 vuoden kokemus näiden asioiden kehittämistä, niin hän tulee oikeastaan puhumaan siitä, että missä infrapuolella mennään jo digin osalta ja miltä näyttää näkymät. Oikeastaan pitemmittä puheitta me voitaisiin oikeastaan sitten päästä tässä eteenpäin ja aloitetaan sitten keynote-puhujalla, eli Risto Linturi tulee puhumaan digitalisaation mahdollisuuksista. Tervetuloa, Risto. Kiitos, ja eiköhän aloiteta niistä kengänkärjistä ensin ja mennään sitten vähän kauemmas asiaan, ja aika ison mullistuksen edessä me ollaan. Mutta se ensimmäinen asia on työkoneiden automaatio. Ja meillä on jo automaattisia koneita sillä tavalla, että koneissa on ne mallit ja piirustukset, ja esimerkiksi kaivettaessa maapohjaa saadaan kallistukset ja muut niiden piirustusten mukaan. Mutta olennaisempaa kuin tämä niin nykyhetkellä on se, että nämä automaattiset koneet tekevät raportin siitä, mitä on tehty, ja se mittatieto, mitä ne koneet kerää, niin se tulee siihen malliin. Nyt kun puhutaan pidemmälle menevästä automaatiosta siitä, että koneet tekee täysin itse, niin sellaisia koneita on tulossa. Olennaista tuossa kohdassa, kun puhutaan raskaista maansiirtokoneista esimerkiksi, niin on se, että nykytekniikka on aika paljon. Se on melko investointivaltaista, ja retrofit-tekniikka on se, mikä siellä tulee sitten tärkeäksi. Eli miten olemassa olevia koneita voidaan muokata uudestaan niin, että automaatio niissä lisääntyy, ettei tarvitse koko kalustoa aina hankkia uudestaan, niin kuin me kännyköitä vaihdetaan uudestaan, kun tulee uudempaa tekniikkaa. Ja tässä kohdassa semmoinen asia, johon tuun palaamaan,
niin yksi retrofit-tekniikan mahdollisuus on humanoidirobotit, eli kun koneet on tehty ihmisen käyttöön, niin tehdään ihmisen kaltainen kone, joka istuu siihen isomman koneen sisään ja ryhtyy sitten käyttämään sitä automaattisesti. Näihin automaattisiin koneisiin liittyy erilaisia normeja, turvanormeja ja erilaista mallinnustekniikkaa, mutta mennään siihen vähän syvemmin. Ja ne mallit, niin kuin InfraBeam, IFC 4.3 tai InfraModel ja vastaavat ne, mitkä on sitten myöhemmin tulossa, niin nämä on tärkeitä ihan suunnittelun alusta alkaen, mielestäni jo tarjouspyyntövaiheesta alkaen, niin että se sama informaatio kulkee sinne niin kuin infran koko elinkaaren kunnossapitoon asti. Ja mitä se kunnossapidossa saattaa tarkoittaa, niin esimerkiksi aurauskalustoa, joka aurauskalusto Pohjanmaan lakeuksilla lumisateen jälkeen tietää, missä se tie kulkee, vaikka se ei siinä kun sensoreilla suoraan näy. Tämähän tietysti tarkoittaa sitä, että siellä täytyy olla erilaisia kiintopisteitä, niin kuin mastoja tai tuulimyllyjä tai jotain muuta vastaavaa, josta me voidaan havaita, missä se auto kulkee, koska GPS voidaan häiritä, tietysti radiomajakat ja muut vastaavat täytyy olla, että ne vehkeet tietää tarkalleen, missä ne on, niin sitten se malli kertoo, missä se tie oikeasti kulkee suhteessa siihen kulkuvälineeseen. Nämä tiedot, mitä kerätään, ne kulkee sitten erilaisiin omaisuudenhallintajärjestelmiin ja muihin. Ja tässä kohdassa puhutaan digitaalisista kaksosista, joka on yksi tärkeitä käsitteitä. Mitä tuommoinen digitaalinen kaksonen voi olla, niin tuossa kuvassa näkyy pari esimerkkiä. USD, joka on metaverse-standardi, niin se on jakelumuoto ja nämä videot olen kaapannut suoraan oman 4 vuoden takaisen kotikoneen ruudulta. Eli jo tuommoinen vanha pelikone, nuorison suosima tehokkuustaso, joka on aika paljon edellä siitä, mitä ihmisten töissä käyttämissä koneissa on, niin tuommoinen pelikone PC Nvidian korteillakin pystyy hyvin pyörittämään kokonaisen kaupungin kokoista mallia, jossa tekoäly ohjaa näitä autoja, tekoäly ohjaa noita ihmisiä. Tuosta on jopa versio, jossa tekoäly näyttelee noita ihmisiä siten, että käyttäjä voi kulkea ja käydä haastattelemassa niitä ihmisiä, että miltä heistä tuntuu elää Matrix Cityssä ja ymmärtääkö he, että he ei olekaan oikeita ihmisiä, mutta se menee sitten jo huumorin puolelle. Infran osalla nyt olennaista on se, että tämä on se tekniikka, johon jopa kotikone pystyy reaaliajassa näyttämään kaikki heijastukset, näyttämään kaikki tuulitunnelit, näyttämään kaikki. Ja tässä kohdassa fysiikkamalli on se, joka on keskeinen idea. Eli me pystytään tuommoisessa mallissa, niin kuin tuo alempi video näytti, niin pystytään simuloimaan kaikki elementtien painot ja kitkat ja kosteudet ja liukkaudet, sadeveden vaikutukset ja
ja muut. Ja silloin me voidaan suunnittelumallissa jo nähdä, miten kaikki asiat käytännössä sitten tulee tapahtumaan. Tämä suunnittelu kasvavassa määrin alkaa tapahtua tekoälyn avulla tietysti sille, että meillä on tuommoiset simulointimallit ja tehdään sinne erilaisia kokeiluja, mutta myös niin, että me käytetään generatiivisia malleja, näitä uusia tekoälyjä suunnitteluun ja sitten sijoitetaan ne tehdyt suunnitelmat tällaiseen simulointimalliin, fysiikkamalliin ja nähdään siellä, miten se käytännössä tulee käyttäytymään. Ja sen jälkeen sitten ylläpidon aikana, jos meillä on se simulointimalli, niin me voidaan kerätä sinne ne sensoritiedot ja verrata sitä mitattua todellisuutta siihen simuloituun todellisuuteen ja opitaan jatkuvasti ja saadaan se paremmaksi ja paremmaksi se juttu. Päätöksenteossa tekoäly voi käydä läpi näitä malleja, arvella näiden laatua ja turvallisuutta, optimointia, ohjausta, ennakoida vaikka huoltotarpeita tai muuta. Ja sanon arvella ihan tarkoituksella, koska tämä on sellaista, niin kuin tekoäly toistaiseksi vielä on niin kuin juniori, joka juniori arvelee ja kokeneemmille ihmisille esittää niitä havaintojansa ja sitten kokeneemmat niiden pohjalla arvioi sen, että miten oikeaan osuneita nämä asiat oli. Eli tämän hetken tekoäly on sitä niin kuin juniorityötä, mutta koko ajanhan se laatu paranee ja paranee. Nyt yksi tärkeä asia näihin malleihin liittyen ja siihen, että meillä on nämä digitaaliset kaksoset, niin on se, että robotit ei kunnolla pysty liikkumaan ilman, että meillä on digitaalinen malli todellisuudesta. Se on niille kartta, kolmiulotteinen kartta siihen, että ne pystyy sen kartan avulla liikkumaan. Ja niin kuin tämä lumikenttä-esimerkki näyttää, niin sen oman kolmiulotteisen karttansa avulla ne robotit tietää, mihin ne voi mennä, missä ne voi turvallisesti liikkua. Ja siitä ne tietysti vertaavat sitä mallia siihen fyysiseen todellisuuteen ja katsovat, että mikä niin kuin niiden täytyy täsmätä, että ne sitten pystyy turvallisesti siellä kulkemaan. Äskeisellä kalvolla oli AI Act, joka on tärkeä asia, sanon siitä vielä jotain sen takia, että nämä robottien liikkumiset ja julkiset kulkutiet ja muut, niin tekoälyn käyttö niihin liittyen luokitellaan turvallisuusriskiksi. Eli siinä kohdassa vaatimustaso on huomattavan korkea. Nyt sitten olennainen asia, kun me puhutaan näistä malleista ja puhutaan tiedon keräämisestä, on sensorit. Se, että me mitataan. Ja jos ajatellaan jotain rautateitä esimerkiksi, niin siellä on normitukset siihen, että miten sitä rautatietä erilaisilla sensoreilla mitataan. Nyt me ollaan menossa aikaan, jossa sen sijaan, että laitettaisiin niitä sensoreita kiinteisiin rakenteisiin mittaamaan tärinää tai mittaamaan muuta, niin me voidaan fotonisin keinoin koskematta asioihin kamerakuvalla, niin kuin multispektrikameroilla, lämpökameroilla, lidarilla ja vastaavilla me voidaan kuvata vaikkapa droonista käsin tai satelliitista
käsin sitä kohdetta. Ja kuva havainnollistaa semmoista tilannetta, että no, noi on nyt vähän liian lähellä toisiansa, mutta jarrutusetäisyyden päässä junan edellä voisi lentää drooni ja se voisi mitata sitä rataa, tunnistaa mahdolliset terroriteot tai häiriköiden sinne kantamat esteet ja tunnistaa mahdolliset niin kuin, tasoristeysongelmat tai muut ja varoittaa sitä junaa siinä kohdassa, kun edellä näkyy jotain niin ajoissa, että se juna ehtii jarruttaa. Tämmöinen on helposti nykytekniikalla mahdollista. Niin kun jos miettii millä ihmeen tavalla, niin Ukrainasta voi katsoa, että millä tavalla droonit siellä tällä hetkellä toimii. Vaatii tietysti uutta teknologiaa. Robottiliikenne kerää valtavan määrän sensoritietoa ja se tullessansa mahdollistaa, no jo nyt tällä hetkellä Teslan autot kerää tosi paljon informaatiota ja viimeiset tämän aamun uutiset kertoo, että kiinalaiset humanoidirobotit, kun ne on tutkimuslaitoksissa Suomessakin ja muualla, niin ne 5 minuutin välein ne lähettää tietoa Kiinaan. Mutta tämä niin kuin, kuinka paljon tietoa me saadaan ympäristöstä näiden erilaisten liikkuvien laitteiden kanssa, niin on tärkeä asia. Tuolla tulee uusia mittaustekniikoita, terahertsimittausta ja muuta, jolla sitten nähdään entistä paremmin vaikka siltarakenteiden niin kuin, kerrostumat, delaminaatiosta puhutaan, murtumat, kosteus ja muut mahdolliset ongelmat. Ja nähdään myös niiden korjautumista ja pystytään sillä tavalla sitten pidentämään niiden rakenteiden ikää, jos niin kuin arvioimaan sitä turvallisuutta, milloin ne täytyy korjata. Siirrytään vähän etäämmälle tulevaisuuteen. Infratyö robottien maailmassa, niin kyllä se edelleen on ihminen, joka päättää, valvoo ja setvii ongelmat ja niiden ongelmien erilaiset merkitykset, sen, että minkälainen riskitaso on sallittu tai mitä tietysti turvanormeja täytyy noudattaa, mutta siellä tulee sitten sitä harmaata arvioinnin aluetta, jonka täytyy olla ihmisen tehtävä, mutta tekoäly antaa siihen entistä parempia eväitä ja virikkeitä ja huomauttaa silloin, jos joku asia vaatii tekemistä. Eli tekoäly ja robotit, ne sitten tekee, ne ohjaa, mittaa, opastaa ja simuloi, ennakoi, raportoi, niin kuin nämä on niitä koneen tehtäviä. Kaikki tämmöinen yhteistyö koneiden avulla tulee tapahtumaan VR-visualisoituna, eli pannaan ne AR-lasit tai VR-lasit päähän ja nähdään sitten se digitaalinen kaksonen yhtä aikaa sen fyysisen todellisuuden kanssa. Nähdään, mihin joku silta on tulossa tai mihin joku korjaus tulee vaikuttamaan ja minkälaiset kallistusten pitäisi olla ja minkälaiset ne oikeasti on ja näin edespäin. Ja osaaminen täytyy sitten olla sitä digital twin-tasoa. Mitä mobiilirobotiikka tulee vaatimaan, niin tietysti se vaatii lainsäädännön muutosta. Tällä hetkellä ne kauppakassit saa kulkea tuolla, kun ne on alle 20 kiloa painavia. Semmoinen humanoidirobotti painaa vähän enemmän ja se ei tämänhetkisen lainsäädännön perusteella saa jalkakäytävällä kulkea, eikä se ajoradallakaan saa kulkea, kun ei sillä ole rekisterilaattaa eikä ajovaloja ja mitä muuta siltä sitten puuttuu. Eli me vaaditaan lainsäädännön muutosta, jotta
jotta näistä olisi meille riittävä hyöty. Tietysti työmaalla nämä saa liikkua. Autonomisen sähkönsaannin tarve on sellainen, että kun nämä liikkuu sitten tuolla ympäristössä, oli sitten robottitakseista tai busseista tai muusta kyse tai työkoneesta, niin niiden täytyy saada sähkönsä jostain. Ja sitten näille jakeluroboteille täytyy saada esteetön kulku. Oli kyse sitten niiden käyttämien väylien aurauksesta. Tällä hetkellä jo noita automaattisia kauppakasseja, niin niille aurataan niitä jalankulkuteitä niillä reiteillä, joita ne enemmän käyttää. Työmaille täytyy olla geoaitaus ja ihmisten läsnäolon tunnistus näille vehkeille. Helpottaa, jos infrassa on digitaalisesti luettavia liikennemerkkejä ja muuta. Ja sitten tietysti tarvitaan digitaaliset kartat ja digitaalinen kelitieto sen robotin luettavaksi. Ja toisaalta robottien tuottama tilannetieto täytyisi päätyä sinne digitaaliseen kaksoseen, jotta me tiedetään, mihin on tullut liukasta ja näin edespäin. Infraa kun ajatellaan, niin uusia infran osa-alueita, merkittäviä rakentamista vaativia on erilaiset aurinkoenergiakentät, tuulipuistot, massiiviset sähkövarastot ja lämpökaivot. Ja sitten mikäli luvitukset ja muut etenee, niin myös tämmöiset SME, niin kuin pienet modulaariset ydinvoimalat, joita on luvattu tulevaksi. Ja sitten näille helikopterin tyyppisille lentotakseille, jotka nyt on huomattavasti helikoptereita autonomisempia, saattavat lentää itsekseen monessa maassa tällä hetkellä jo. Lentää itsekseen niin kuin Arabiemiraateissa ja Kiinassa ja näin, niin niille laskeutumisalustoja katoille tai lentopallokentän kokoiselle alueelle tuommoinen vehje saattaa laskeutua. Tunnelitekniikka saattaa kehittyä. Tämän hetken tunnelit on aika kalliita rakentaa. Ne turvanormit on tosi isoja ja vaatii hyvin paljon rakennuskustannuksia. Jatkossa, jos me tehdään logistiikalle, robottilogistiikalle, jossa ei ole ihmisiä kyydissä, niin me ei tarvita ollenkaan niin kuin niitä kaikkia rakenteita. Eli robottilogistiikalle me saadaan tunneleita huomattavan edullisesti tehtyä verrattuna tähän nykyiseen. Asia, joka nyt on kehittymässä, jota on vaikea uskoa todeksi, on se, josta puhuttiin jo 60-luvulla silloin, kun mä olin pikkulapsi, niin puhuttiin roboteista, että ne tulee tulevaisuudessa. Niin nyt me ollaan sen tulevaisuuden kynnyksellä. Nämä kaikki on todellisia, eivät tekoälyn tuottamia videoita erilaisista robottihankkeista, joissa tällä hetkellä kokeillaan näitä robottien kykyjä ja näitä on nyt sitten logistiikkatehtävissä. Mitä tällaiset voi tehdä infran puolella, niin nämä voivat kulkea tuolla mittaamassa ja tarkastelemassa erilaisia rakenteita esimerkiksi. Ja sitä tehdessään ja sähköistyksen edetessä me tarvitaan enemmän ja enemmän sähköä sinne sekä työmaalle mikroverkkoja, että me tarvitaan tienvarsille näitä robotteja varten
sähkönsyöttöä, automaattista sähkönsyöttöä, joka on mahdollisimman yksinkertainen robotin maksaa ja ladata langatonta sähköä esimerkiksi. Ja sitten yksi tapa, millä sitä saadaan sinne, on se, että meillä on kaikki mahdolliset meluaidat ja muut infran osat pinnotettu aurinkopaneeleilla. Lopetan semmoiseen näkymään, että mihin tämä tulevaisuus isommassa kuvassa menee, niin tämä menee siihen, että tuotanto palaa takaisin kyliin. Eli robotit johtaa siihen, että me voidaan tehdä enemmän ja enemmän paikallisesti. Ei tarvitse Kiinassa enää valmistaa kaikkea tavaraa. Ja kun tämä tuotanto on enemmän paikallista, niin digitaalitekniikka toisaalta, tekoälyt ja kaikki on enemmän globaalia. Ja nyt tässä tulee sitten joukko erilaisia tietoturvahaasteita ja kaikkea, jota normeilla yritetään selättää. Mutta hyvää tulevaisuutta kaikille. No niin, kiitoksia vielä Ristolle erittäin mielenkiintoisista näkemyksistä ja havainnoista tulevaisuuden infrarakentamiseen liittyen. Sieltä tuli jo yleisöstä kiitoksia esityksestä ja erittäin hyvä kysymys. Ja aionkin esittää sen tässä, että mikä Risto sulla on ollut itsellesi suurin muutos omassa digiajattelussa viime vuosien ajalta? Eikä suurin muutos omassa digiajattelussa? Joo, kyllä se varmaan on, niin kuin liittyy erikoistumisen tarpeeseen ja siihen, että niin kuin tämä tekoäly on tekemässä meidät kaikkitaitoisiksi. Eli me niin kuin voidaan tekoälyn avulla käyttää sitä tekoälyä opettajana. Edelleen säilytetään itse se harkinta, mutta se, että mikä vaikuttaa mihinkäkin ja miten joku asia oikeasti tehdään, niin me voidaan pyytää apua siltä tekoälyltä. Ja tämä on semmoinen polku, jolla mä nyt olen itse, niin kuin käytän tekoälyä hyvin aktiivisesti tähän uusien asioiden opetteluun, joka on tullut tosi paljon helpommaksi kuin aikaisemmin. Ja ihan niinkin, että kerron, että nyt tämä menee pieleen tämä juttu, että mitäs mä teen väärin. Otan valokuvan siitä jutusta ja näytän sen valokuvan tekoälylle ja sitten se tekoäly ehdottelee mulle, mitä voisi tehdä toisella tavalla. Niin oppiminen on tullut tosi paljon nopeammaksi kuin koskaan. Ja tämä on semmoinen, mitä luulisi, että kun maailma muuttuu monimutkaisemmaksi, niin osaaminen tulee vaikeammaksi, mutta ei se oikeasti tulekaan. Ja tässä ehkä se, mihin nuoret käyttää nyt erityisen paljon tekoälyä, niin se on kyllä lupaavaa. Kiitos. Vielä olisi tämmöinen nopea kysymys, että koska paljon tapahtuu tuossa digitalisaation puolella, niin miten nämä organisaatiot voi nopeuttaa tätä omaksumista ja toisaalta sopeutumista tähän nopeaan digitalisaation vauhtiin ja kehitykseen? Joo, minusta se on johtamiskysymys ja eri organisaatioilla on hyvin erilaisia asenteita siihen, miten uuteen mennään. Ja tässä kohdassa kehuisin kyllä Destiaa, kun olen kuunnellut sitä, että miten tartutaan siihen uuteen, niin kyllä on niin kuin aika edistyksellistä. Kiitos Risto erittäin hyvästä puheenvuorosta ja siitä havainnosta näkemyksistä, että mihin tulevaisuuden infrarakentaminen menee. Ja seuraavana meillä tulee puhumaan Tomi Kotala ja tosiaan hän on projektijohtaja Helsingin kaupungilla ja Tomi oikeastaan tulee keskustelemaan asiasta ja esittelee asiaa, että miten narut pidetään käsissä ja tilannekuva ajan tasalla tämmöisessä vaativassa infrahankkeessa, jossa sitten rakennetaan tämmöistä tulevaisuuden kaupunkiympäristöä, niin saman aikaan eri puolilla Helsinkiä. Mutta Tomi, tervetuloa. Kiitos. Viritetään tämä oma kone tähän paikalleen ja toivotaan, että tekniikka toimii.
näyttäisi toimivan. Joo, moi vaan kaikille ja kiitoksia tästä mahdollisuudesta, että pääsin puhumaan tänne webinaariin Infraohjelma Helsingin asioista ja miten me pidetään narut käsissä kiinni, jotta me otetaan noita askeleita kohti teollista rakentamista. No, tähän alkuun, että mikä tämä Infraohjelma Helsinki oikeastaan on. Infraohjelma Helsinki koostuu 3 raitiotiepainotteisesta kaupunkikehityshankkeesta tai projektista. Ja Infraohjelma Helsinki toteutetaan allianssimallilla. Ja ideana siinä on tässä 3 projektin kokonaisuudessa, että me saadaan ne opit vietyä eteenpäin projektilta toiselle ja sitten pystytään siihen jatkuvaan parantamiseen, kun tehdään samanaikaisia investointeja tässä toteutuksessa. Ja nämä 3 projektia on Länsiratikat, joka on tällä hetkellä kehitysvaiheessa ja sillä on valtuutus, eli sitä tullaan jo rakentamaan. Sitten on Länsisataman pikaraitiotie, jossa ohjelmassa tehdään hankesuunnittelua ja sitten on Viikinmalmin pikaraitiotie, jota tässä taustalla nyt myös sitten pikkuhiljaa valmistellaan. Iso kokonaisuus Helsingin kaupunkikehityksessä. No tässä vähän ohjelman vastuullisuustavoitteita, eli halutaan olla hiilitietoisia, luontopositiivisia, taloudellisesti, hallinnollisesti läpinäkyviä ja myös tulevaisuutta huomioivia. Eli tuossa on meidän vastuullisuustavoitteita, sitten hiukan vähän meidän arvoista, reilua kumppanuutta, asiakasta keskiössä ja pääsääntöisesti niin, että ihminen edellä. Halutaan innovoida ja oppia. No, tästä hypätään Infraohjelma Helsingin tietojohtamisen tematiikkaan, eli tähän digitalisaatioon ja siihen, kuinka me pidetään ne langat nyt sitten käsissä ja miten me potentiaalisesti tullaan ehkä hyödyntämään tai tullaankin hyödyntämään tekoälyä myös tässä meidän yhteisessä tekemisessä. Ja tietojohtamisen teema ei ole vain sen tietojohtamisen porukan tekemistä, vaan sen täytyy olla jokaisen meidän Infraohjelma helsinkiläisen ytimessä niin sanotusti. Eli halutaan sitä kulttuurimuutosta myös tämän saralta, että ei ulkoisteta muille tätä tekemistä. Halutaan seurata alan trendejä, pysyä jatkuvasti ajan hermoilla ja kehittää sitten sitä kautta meidän omaakin tekemistä. No mitä se tietojohtamisen kokonaisuus on, mitä me teemme nyt ja mitä meillä on tulossa? Eli me lähdettiin tietojohtamisen teemassa Infraohjelma Helsingin osalta toimintasuunnitelmasta ja laadittiin tuollainen vuosikello ja sitä kautta lähdettiin sitten pohtimaan, että miten me päässään niihin meidän tavoitteisiin ja saadaan pidettyä langat käsissä ja johdettua projektia kohti niitä tavoitteita. Sen jälkeen toimintasuunnitelman jälkeen lähdettiin miettimään vähän millä järjestelmillä me potentiaalisesti saavutetaan näitä hyötyjä, miten me saadaan tiedonvirtaus, digitaalinen materiaalilogistiikka, tietomallinnus, kaikki tällaiset tärkeät asiat kiinni, jotta se kokonaisuus on meillä hallussa. Ja sitten tietysti tilannekuva. Ja tänä päivänä tilannekuvasta meidän osalta voidaan puhua jo tilannekuvatyökalusta. Eli ei raportoida, vaan siellä tehdään myös asioita. No miten tekoäly otetaan huomioon? Meillä on tuolla tällainen Slack-viestintäkanava ja ollaan puhuttu tämmöisestä Slack-Rane-tyyppisestä tekoälystä. Ja tuossa, mitä Ristokin keynote-vuorossaan puhui, niin tekoäly on vielä alkumatkalla, mutta meilläkin on tavoitteena, että hypätään jo nyt kelkkaan ja tulevaisuudessa meillä on oma hanketekoäly, hyvin moniulotteinen tekoäly, jolla me hallitaan sitten myös näitä meidän moniulotteisia, kompleksisia projekteja. No sitten me halutaan olla myös vaikuttavia alalla, että missä me ollaan nyt ja mitä me haluamme olla ja mihin me haluamme jälkemme jättää. No tässä on vähän ajatusta nyt siitä, eli mitä tietojohtamisen niin sanotut maturiteettitasot meidän näkemyksen mukaan voisi olla. Ja olemme tunnistaneet, että tällä hetkellä me olemme itse tuolla portaalla 1
jossa me aletaan määrittelemään tai ollaan jo määritelty aika pitkälle toimitusjärjestelmää ja tiedon virtauksen mallia. Ja tuosta näkyy, että tasolla 2 perusta tietysti kuntoon. Se vaatii jatkuvaa perehdytystä, valmennusta, sparrausta, tukea. Tasolla 3 on toimitusjärjestelmä ja jatkuva kehittäminen. Eli että kaikki ymmärtää Infraohjelma Helsingissä, mitä toimitusjärjestelmä on ja minkälaisia rooleja kenelläkin siellä sitten potentiaalisesti on. No sitten myös tuo taso 4, eli älykkyys mukaan, automatisointi, tekoälyratkaisut, tekoälytyökalut. Tasolla 5 alan edelläkävijä ja sitten tasolla X tai 6 emme oikeastaan vielä edes tiedä, mutta tavoitteet on korkealla. Mainitsin toimitusjärjestelmän ja tässä nyt on yksi tapa kuvata sitä toimitusjärjestelmää, jotta me saadaan tiedon ja tiedolla johtamisen virtaavat prosessit haltuun. Ja tuossa yläpuolella on tiedolla johtaminen, joka tarkoittaa ihmisiä ja ihmisten välisiä prosesseja. Ja miten potentiaalisesti tekoäly voisi myös tässä hyödyttää meitä. Alapuolella näkyy tiedon johtaminen ja miten tieto ja tiedolla johtaminen kulkee tässä meidän toimitusjärjestelmässä. Tämä on hyvin pelkistetty kuvaus siitä toimitusjärjestelmästä, mutta toivottavasti siitä jonkunnäköisen ajatuksen saa. Ja jatkuva parantaminen, eli koko ajan reflektoidaan tekemistä ja miten voidaan parantaa toimintaa. No sitten lyhyesti tästä järjestelmän kuvauksesta. Tämä on oikeastaan nykytila tästä järjestelmästä. Ja siinä on tällä hetkellä nyt meillä tilannekuva työkalu keskiössä. Mutta tulevaisuudessa toi data-avaruus, database on sitten se, minkä ympärillä kaiken pitäisi pyöriä. Eli että data-avaruusajattelu, jossa meillä on erilaisia tekoälyagentteja auttamassa sitä päivittäistä tekemistä. Ja tämä kuva tosiaan on nykytila. Meillä on tilannekuvassa tuo TVD, joka on kokonaistoimituksen johtamista. Meillä on siellä omat kalenterit, sitten meillä on riskit, mahdollisuudet. Miten me hyödynnetään yhdistelmämalleja Trimble Connectin kautta. Meillä on aikataulusysteemi, jossa näkyy sitemapsia ja tahtiaikataulua ja hoilua, jossa on tämmöisiä tehtäviä ja milestoneja sitten määritelty. Slack, viestintäkanava ja miten kaikki tämä toimii yhdessä siellä meidän tulevassa data-avaruudessa. No, tulossa on koneohjausta, mittausta, logistiikkaa, eli logistiikan hallintaa, hankintoja, laatua, turvallisuutta, ympäristö- ja vastuullisuusasioita sekä digitaalinen toimitusketju. Sitten mennään katsomaan itse tilannekuvaa, että miltä se näyttää. Ja tässä meillä on nyt tilannekuvatyökalun etusivu ja täällä vasemmalla näkyy sitten menu, mitä kaikkia mahdollisia toimintoja täällä nyt sitten näkyy. Eli meillä on tässä hankkeen etusivulla on yleisnäkymä, sitten on tämä kokonaistoimituksen johtaminen, meillä on taloutta, aikataulua, ihan kanttiaikataulua, last planner-systeemiä, joka tulee sieltä hoilutehtävänhallinta aikataulutyökalusta. Meillä näkyy täällä päätökset, tehdyt päätökset, sitten on myös nämä vastuullisuusteemat. Ja tässä etusivulla näkyy jo, miten me pyritään nyt myös tekoälyä hyödyntämään tässä meidän tekemisessä. Ja tekoäly tuo kiteytyksen täältä hoilutehtävä aikatauluhallintajärjestelmästä, joka näyttää tämän näköiseltä, eli ylhäällä näkyy viikot ja siellä näkyy myös sitten nämä tehtävät ja niiden linkit ja niin sanotut milestoneit. Ja näistä tehtävistä tekoäly tekee sitten kiteytyksen tällä hetkellä länsiratikoiden yleisaikataulusta ja sen asioista, ja tuolla näkyy myös tuo viimeisin ajo, eli se on ensimmäinen päivä eilen ajettu noi tiedot. Ja sitten on myös tuo toimitusjärjestelmän vaiheaikataulun kiteytys. Tästä etusivusta vielä sen verran, että käydään katsomassa vastuullisuusteemaa. Tietysti henkilöstö, ihmiset keskiössä, mutta me ollaan tuotu myös tämmöinen uusi termi. Me halutaan olla alan edelläkävijä, niin suurin sallittu hiili. Eli me lähdetään myös ohjaamaan tätä meidän tekemistä
tällä suurin sallittu hiilinäkymällä. Et perinteisestihän SSK, suurin sallittu kustannus, on se, millä tavoitteellistetaan asioita ja ohjataan, mutta me ollaan otettu tänne nyt myös tämä suurin sallittu hiili tavoitteellistamaan asioita. Sitten kun mennään tähän kokonaistoimituksen johtamiseen, niin täällä meillä on kustannuslaskenta, kohdekortit, tehtävämittarit, aikataulusysteemi on vielä kehitteillä, mutta tulossa, vaihtoehtovertailut, täällä on CBA-vertailut, elinkaarimaailma tulossa, sitten tavoitteet ja mittaristot sekä ideat, mahdollisuudet ja riskit. Ja jos lähdetään tästä kohdekorttinäkymästä liikkeelle, niin kartalle tulee Länsi-Helsingin raitiotiet ja ne lohkot ja alueet, mitä se Länsi-Helsingin raitiotiet pitää sisällään. Eli Länsi-Helsingin raitiotiet on jaettu 6 lohkoon ja jokaisella lohkolla taisi olla vähintään 3 tai 4 aluetta. Eli Leanin periaatteiden mukaisesti ollaan lähdetty eräkokoa pienentämään. Ja jokainen alue sisältää oman aluekortin, joita pyritään myös vakioimaan, mutta niin kuin huomaatte, niin vielä on paljon kehitettävää. Meillä on kehitysvaihetta vielä 6 kuukautta jäljellä ennen kuin kuokkaa lyödään maahan, mutta jo nyt jonkin verran siellä dataa näkyy. Eli jokaista aluetta voidaan seurata samankaltaisilla ominaisuuksilla. Sitten kun lähdetään katsomaan niitä alueita kustannuslaskennan näkökulmasta, niin kustannuslaskennan näkökulmassa on ihan sama jako. Eli täällä näkyy nämä 6 eri lohkoa ja jokaisen lohkon alueet. Ja näitä voidaan tarkastella myös yksittäisinä. Tätä voidaan tarkastella kokonaisuutena. Ja täälläkin on pyritty siihen, että kaikki tämä kustannuslaskenta ja tekeminen on vakioitua. Ne on hyvin samannäköisiä. Kustannusnäkökulmasta olin minä näyttelijän tiellä tai sitten vaikka ihan tuolla ydinkeskustan alueella. Eli vakiointia, eräkoon pienentämistä Leanin periaatteiden mukaisesti. Mitä muuta meillä täällä kokonaistoimituksen johtamisessa on, niin meillä on täällä nämä tehtävämittarit, kun tällä hetkellä kehitysvaihe on käynnissä. Ja nämä samaiset tehtävät tulee sieltä äsken näytetystä hoilutehtävien aikatauluhallintajärjestelmästä. Ja meidän ajatus Infraohjelma Helsingissä on tämmöiset 2 viikon jaksot, ja me nähdään ja pystytään seuraamaan jaksojen edistymistä, jaksojen tavoitteiden asetantaa ja sitä kautta myös sitä jatkuvaa parantamista, että missä meidän kannattaa sitten kehittää, kun me nähdään ja pystytään seuraamaan tätä jaksojen kehittymistä. Oli kyse toimitusjärjestelmän tehtävämittaristosta tai sitten tällä hetkellä länsiratikoiden suunnitteluaikataulun tehtävämittaristosta. Ja sitten vaihtoehtovertailuja, jos käydään kurkkaamassa, niin tämä on vielä kehitysvaiheessa, on tullut ihan näinä päivinä tänne tilannekuvatyökaluun, niin voidaan katsoa yhteenvetoa, mitä meidän vaihtoehtovertailut voisi olla kategorioiden painotuksen suhteen. Siellä on haittojen minimointia, hiilitietoisuutta, luontopositiivisuutta, palvelutasoa lopputilanteessa, eli katse tulevaisuuteen, resurssiviisautta, teknistä vertailua, jne. Ja tähän tulee myös elinkaarilaskin tulevaisuudessa sitten mukaan. Sitten jos katsotaan ideat, mahdollisuudet, riskityökalua, eli kaikki tällaisetkin me voidaan tänne työkaluun rakentaa, voidaan katsoa haasteita, ideoita, mahdollisuuksia, miten niitä on käsitelty, vastuutettu. Ja tuosta esimerkiksi, jos avataan vaikka vähän hiilisiin sideaineisiin liittyvä yhteistyö Kympkeon kanssa, niin sieltä löytyy heti sitten meillä vastuuhenkilöt ja voidaan sitten näitä kommentoida ja muokkailla ja sitä kautta hallita myös mahdollisuuksia ja riskejä. Ja mahdollisuuksissa ja riskeissä ja vastuullisuudessa, niin sen pitää olla kaikkien tekemistä samalla tavalla kuin tämä tietojohtamisen teema. Että se ei ole siiloutunutta tekemistä, vaan että me ymmärretään
kaikki tämä kokonaisuus ja toimitaan sen kokonaisuuden mukaan. Se vaatii tietysti kulttuurimuutosta, mutta siihen me ollaan valmiita. Meillä on täällä omat kalenterit, aikataulut, joissa me voidaan seurata meidän tapahtumia tai neukkarivarauksia. Meillä näkyy täällä oma organisaatio, eli pystytään helposti seuraamaan, että kuka on missäkin roolissa tavallaan täällä meidän tekemisessä. Meiltä löytyy täältä suoraan hankeesittelyt, jos henkilöstö käy vaikka tämän tyyppisissä webinaareissa, niin täältäkin ne voi sitten tarvittaessa sitten ladata tai ottaa käyttöön. Sitten meillä on linkit järjestelmiin, noin mitä tuossa aikaisemmin jo näytin, että miten me päästään näihin järjestelmiin, että ei tarvitse etsimällä etsiä. Ja tällä me pyritään myös vähän piilottamaan niitä järjestelmiä tänne tilannekuvatyökaluun, että saadaan tavallaan sitä muutosvastarintaa taklattua siitä, että taas uusi järjestelmä. Niin, että pyritään siihen, että ne olisi kaikki täällä tilannekuvatyökalussa saavutettavissa ja hallittavissa. Ja ihan tähän loppuun haluan näyttää yhden dian vielä. Eli päättäväisyys kohti jatkuvaa parantamista ja oppimista aikaisempien projektien pohjalta ohjaa infraohjelmaa kohti visiota maailman parhaasta ja vastuullisimmasta kaupunkikehityksestä. Kiitoksia. Kiitos paljon Tomi hyvästä esityksestä ja ainakin itselle tuli mieleen, että erittäin konkreettinen niin kuin havainnollistaminen tämmöistä tilannekuvasta kompleksisessa suurhankkeessa. Ja niin kuin kaikki tietää varmasti, että tämmöisten erityisesti suurhankkeiden haasteena on monesti se, että saadaan ajantasainen kuva kaikesta siitä toiminnasta, tekemisestä ja siitä valtavasta tietomäärästä. Että tuossa mun mielestä hyvin havainnollistit niitä, että miten niistä saadaan otetta. Mutta miten toistaiseksi, niin mitkä on ollut toistaiseksi jo sellaisia niin kuin päällimmäisiä oppeja tämän digitalisaation hyödyntämisestä ja käyttöönotosta tässä suurhankkeella? No varmaan ne päällimmäiset opit on se data-avaruuslähestymistapa, että me ajatellaan systeemisesti ja holistisesti sitä kokonaisuutta, eikä järjestelmä edellä, vaan että lähdetään miettimään toimintasuunnitelmaa, miten me päästään niihin tavoitteisiin. Ehkä sellainen näkemä. Erittäin hyvä. Se, mitä myös niin kuin yhtenä toisena asiana ehkä tuli mieleen tuossa, tuo ambitiotaso, eli tavoitetaso, mitä te olette tuohon laittanut, niin se on erittäin korkea ja nostan hattua siitä, koska myös tämmöinen varmaan ajattelu, kova ambitiotaso, niin se tuo myös uusia ideoita ja ajatuksia. Mutta mitä haluaisit siitä sanoa? No joo, kyllä me halutaan olla maailman parhaita, että asetetaan tavoitteet korkealle, tietysti jalat maassa, mutta että saataisiin se tavallaan semmoinen filosofinen ajattelutapa kaikille iskostettua siihen uuteen työkulttuurimoodiin, että kyllä me pystytään parantamaan ja halutaan parantaa. Ja itse asiassa kilpailutuksessa me lähdettiin tilaajien kanssa Suomen parhaasta, mutta sitten eräs kilpailuun osallistunut konsortio ehdotti, että miksi te ette olisi maailman parhaita, ja siihen me ollaan nyt pyrkimässä. Hyvä, erittäin kiva kuulla. Ja kiitos vielä Tomi hyvästä esityksestä. Kiitos. Ja seuraavana oikeastaan me päästään droonien maailmaan ja meillä tulee Arto Koivuharju Rumple Toolsista. Hän on omistaja ja Rumple Toolsin perustajana puhumaan siitä, että mitä hyötyä drooneista saadaan rakentamisessa. Ja tervetuloa Arto. Hei, kiitoksia tosi paljon, että päästiin esittämään. Ja meillä on itse asiassa aika kunnianhimoinen esitys täällä tulossa, eli meillä olisi ihan tarkoitus lentää reaaliajassa. Eli meillä on täällä Etelä-Karjalassa tämmöinen Skyfleet, eli siis laivue ja parvi. Ja tarkoitus olisi, että tosissaan niin näytetään teille ihan käytännössä. Yleensä nämä toimii PowerPointissa aika hyvin, mutta sitten miten toimii käytännössä, niin se on yleensä vähän sitten eri juttu. Mulla on tässä nyt 6 näyttöä, että pahoittelin jo etukäteen, että varmaan pientä säätöä tulee olemaan kun otetaan live-yhteys, mutta katsotaan mitä tapahtuu.
Eli noin, tuliko teille näkyviin esitys sinne? Joo, pieni hetki. Näkyykö nyt? Loistavaa. Joo, eli otetaan tähän alkuun pari pakollista slaidia. Hieman kerron yrityksestä. Vaihtuuko slaidi? Loistavaa. Eli mehän ollaan 2016 perustettu yritys ja tosiaan ensi vuonna jo 10 vuotta tulee täyteen. Eli aika hartaasti tätä robottitekniikkaa, tekoälysoveltamista ollaan nyt harrastettu. Yritys on suomalaisessa omistuksessa, itsekin kuulun sinne omistajaporukkaan. Ja käytännössä siis me tehdään kaikki tuotteet, toivottavasti tämä mun hiiri näkyy siellä, eli tuossa vasemmalla ylhäällä, kun me puhutaan Skyfleet-järjestelmästä, niin tämähän perustuu tämmöisiin yksiköihin, eli meillä nimi on SkyNest. Ja kun puhutaan roboteista, niin se tarkoittaa sitä, että se kykenee olemaan autonominen, ja jotta se voi olla autonominen, niin pitäisi olla myös ihan maa-asema, joka sitten lataa, huoltaa, vaihtaa akkua ja pitää huolta tästä lentävästä kopterista. Ja meillä siis on todellakin ihan piirilevystä lähtien lähdetty tekemään täällä Suomessa tätä juttua, ja yllättäen länsimaisia komponentteja käytetään, ja siellä on siis vähintään 2 tietokonetta aina kyydissä, kun operoidaan. Ja lentävä kopteri on vain yksi esimerkki, eli meillä on myös maalla vedessä kulkevaa järjestelmää. No niin, eli nyt pitäisi tulla Skyfleet näkymä sinne eteen. Tuliko? Loistavaa. Joo, eli tässä on todellakin siis tämmöinen Etelä-Karjalassa toimiva operatiivisessa käytössä oleva Skyfleet. Ja perusidea, niin kuin tuossa jo vähän kerroinkin, niin täällä on useita järjestelmiä, jotka kykenevät toimimaan esimerkiksi parviälyä hyödyntäen. Ja tietysti tässä maailmantilanteessa niin tämä on loistava valvonta-turvallisuusjärjestelmä, joka on se ensisijainen kohde tai ensisijainen toimintatapa, mutta nyt kun meillä on tänään infrateemana, niin meillä olisi tarkoitus operoida tuolla Imatran lämmön nimistä kohdetta, jossa on siis hakekasoja ja muita toimintoja infraan liittyen. Yleensä näissä esityksissä me jahdataan ihmistä tai ajoneuvoa, ei me jahdata, vaan tämä järjestelmä jahtaa. Eli yleensä tulee joku hälytys jostakin ja siihen sitten reagoidaan. Ja tässä tosissaan näitä eri kohteita löytyy, nämä on yleensä kriittisen infran kohteita, ja siellä kun on valmista sensoriikkaa, esimerkiksi valvontakamera, kun sieltä tulee inputti meille, että täällä on hälytys esimerkiksi yöaikaan, niin tämä järjestelmä lähettää lähimmästä Skynest-asemasta kopterin antamaan tilannekuvaa siihen sensorin koordinaattiympäristöön. Ja siellä sitten tapahtuu erilaisia asioita. Paljon hyödynnetään koneenäköä ja tekoälyä, eli se lähtee automaattisesti etsimään jotain tiettyä juttua, mikä siihen tehtävään liittyy. Ja koska meillä on siellä tietokoneita, myöskin tuossa maa-asemassa on tietokoneita, niin mehän puhutaan myöskin tämmöistä reunalaskentayksiköstä. Eli meillä on asiakkaita, jotka eivät todellakaan halua, että se tieto tai laskenta tapahtuu pilvessä, vaan me voidaan ihan lokaalisti sitten toimittaa raporttia eteenpäin. No tuossa puhuttiinkin vähän, että voidaan toimia parvessa, eli meillä on täällä erilaisia tehtäviä syksyn mittaan, vaikka nyt alkaa jo kelit kylmenee, niin meillä on muun muassa semmoinen maastopalotehtävä, johon sitten hälytetään kaikki vapaat kopterit, mitä alueella on, ja ne lähtee sitten parvessa tekemään siellä toimittamaan tilannekuvaa. Mä voisin itse asiassa tässä vaiheessa lopettaa tämän jaon ja kokeillaan pieni hetki. Otetaan yhteys ihan tuohon Skyfleet-järjestelmään, niin katsotaan saadaanko me ihan live-kuvaa näkyville.
Joo, eli nyt näette tässä todellakin tämmöisen maailman ensimmäisen parvilaivuejärjestelmän, ja tämä on nyt Imatra-niminen kaupunki, yllätys, kun täällä me operoidaan. Näitä on tulossa nyt moniin suuriin ja keskisuuriin kaupunkeihin. Ja tämä näkymä on itse asiassa Imatran kaupungin turvallisuuspäällikön näkymä. Eli jos mä suurentelen täällä, niin täällä näkyy tämmöisiä vihreitä ja keltaisia palluroita. Ja tässähän se perusidea tässä fleetissä on se, että näitä ei ole todellakaan tarkoitus säilyttää tuolla asemissa, vaan nämä lentää koko ajan. Eli käytännössä yksi kopteri haravoi tätä Imatran aluetta koko ajan, mikä tietysti tarkoittaa sitä, että sitä kuvamateriaalia tulee paljon. Ja aina kun sieltä tulee joku poikkeama, niin järjestelmä ilmoittaa itse ja kysyy meiltä kautta asiakkaalta, että onko tämä validi muutos vai ei, ja sitten sen mukaan operoidaan. Ja nyt kun täällä näkyy näitä vihreitä palleroita kautta keltaisia, niin ne on kaikki poikkeamia, mitä järjestelmä ehdottaa turvallisuuspäällikölle, ja hän sitten alkaa näitä käymään läpi. Jos täällä olisi oransseja, no itse asiassa tuolla onkin pari, mutta me tiedetään, ja ne kohteet ne ei ole hirveän vakavia, mutta sanotaan, että tämä väriskaala menee vihreä, keltainen, oranssi, punainen. Et jos täällä olisi punainen pallero, niin siitä olisi jo lähtenyt hälytys turvallisuuspäällikölle, ja hän voi sitten tilata kopteria siihen kohteeseen. Ja nyt meillä olisi tarkoitus, niin kuin tuossa lupailinkin, niin otetaan ihan yksi järjestelmä käyttöön. Meillä on siis lupa näyttää. Anteeksi. Joo. Ja eli täällä on nyt tämmöinen Imatran lämmön kohde. Ja mä otan täältä, katsotaan ensin, että saadaanko kopterin yhteys. Eli toivottavasti näkyy siellä, tulee kamerajärjestelmät, kertoo sen kopterin tilan. Ja nyt jos mä olisin esimerkiksi Imatran lämmön toimitusjohtaja ja haluaisin katsoa, että mikä täällä on tilanne, paljonko noissa kasoissa on haketta, siellä on risuja ja tukkeja, niin mä voisin tilata tästä tehtävää. Ja niinhän me tietysti tehdään tästä, otetaan tuolta tehtävä. Eli samalla tsekataan turvallisuustilanne alueelta, onko aidat ok ja näin poispäin. Ja tuossa toivottavasti teille tulikin näkymään tämmöinen ortomosaikki-tehtävä ja sitten laitetaan kopteri vaan lentoon. Eli siellä alkaa asemassa ovet aukeamaan, mä vähän isonan kuvaa. Niin siellä kopteri valmistautuu lentoon lähtöön. Noin. Sieltä lähdettiin liikenteeseen. Tämä on semmoinen 5-6 minuutin tehtävä. Et kun puhuin, että meillä on aika kunnianhimoinen tämä meidän esitys, niin mä toivoisin, että me kerätään vielä siihen loppuun näkemään tämän järjestelmän tuottama raportti tässä alueella. Eli katsotaan paljon siellä oli niitä kuutioita, erilaisia tuotteita ja sitten semmoinen nopea turvallisuustsekki. Mä vaihan tähän näkymään, eli tuosta näette kohta tästä karttapohjalta, kun kopteri lähtee singahtaan tehtävälle ja kun tämä on ortomosaikki-tehtävä, niin se todennäköisesti kääntää kamerat tuosta noin alaspäin. Sieltä lähdettiin tehtävälle. Katsotaan vielä tuosta lämpökameralta, miltä se maailma näyttää. Aika pieni kuva, mutta toivottavasti jotain näkyy sinnekin päin. Sitten tässä on tosi tärkeä ominaisuus, on tämmöinen pohjakamera. Eli me puhutaan georeferenttikamerasta. Eli kun me ollaan täällä Imatralla 2 kilometriä on tuonne itänaapurin matkaa, niin aika paljon täällä esiintyy häirintää syystä tai toisesta. Ja jos tätä järjestelmää häiritään, se voi toki nytkin tapahtua, toivotaan, että onnistuu hyvin, mutta aika paljon tätä häirintää on esiintynyt, niin tämä järjestelmä tämmöisen georeferointimoodiin. Eli se alkaa suunnistaa tämän, vähän niin kuin suunnista ja karttapohjan perusteella lähtee sitten operoimaan, ja se niin kuin oikeasti toimii. Hyvä. Jätetäänpäs kopteri sinne tekemään tehtävää, ja mä voisin näyttää tuosta toisen fliittikohteen. Eli tämä on niin kuin sanoin tuossa ihan oikeasti reaaliaikainen juttu. Tästä menee hetki, kun tämä tulee 2 netin kautta, niin varmaan kestää. Eli tässä on nyt Imatran seudun sähkön tämmöinen pieni infrarakennuskohde.
Ja tätä siis sahataan päivittäin useita kertoja. Destiallahan on itselläänkin ihan vastaavanlaiset järjestelmät, eli jos on 2 kopteria alueella, niin sitä tilannekuvaa tulee 247. Ja tuosta kun mä klikkaan näyttöä, niin siihen tulee tuommoinen seurantaraportti. Eli tämä on nyt tekoälyn tekemä raportti. Toki me ollaan hiukan koulittu sitä, että se ottaisi niin kuin järkeviä juttuja, mutta tästä lähtee ihan päiväkohtaisesti, voidaan lähteä kelaamaan eteenpäin. Näitä raportin malleja on useita. Tässä tapauksessa muutokset on haluttu tämmöisellä punaisilla ympyröillä kertoa. Ja tästä kun scrollataan alaspäin, niin kuin huomaatte, muutoksia alkaa tulemaan aika paljon. Mutta niin korostan sitä, että tämä onkin vain yksi malli, ja se on sitten ihan asiakaskysymys, että minkä tyyppistä raporttia halutaan. Sitten tuossa vieressä on toinen tuommoinen raportti, eli siinä on nopeasti kerrotaan tämmöinen turvallisuustilanne, eli yllättäen kun se on keskenäinen rakennustyömaa, niin järjestelmä ehdottaa, että pikkasen pitäisi ehkä aitoihin kiinnittää huomiota, ja tämän tyyppinen turvallisuusraportti. Joo, se sopii oikein hyvin. Niin mä jätän tämän Fleet-homman tänne päälle, niin olkaa hyvä, kysykää vaan. No niin, kiitos Arto tuossa. Niin miten se tuossa kiteyttäisi todella hyvää visuaalista havainnointia ja rohkeita, sanoiko että sulla on kuusi siellä oikeastaan auki samaan aikaan, niin mitä sun mielestä olisi tärkeintä niin kuin ymmärtää näistä droonien hyödyntämisestä niin kuin infrarakentamisessa, niin mitä sitten olisi hyvä meidän ymmärtää? Mitä sä haluaisit kertoa, 2-3 asiaa? Joo, no tosi tärkeä asia on se, niin kuin tuossa Risto Linturikin, hyvä tuttavani, niin kehui Destia, niin todellakin siis tilanne on se, että siellähän ei tarvita enää lennättäjiä paikalla, eli järjestelmä hoitaa lentämisen. Me puhutaan lainsäädännöllisistä tämmöistä geneerisistä PV-luvista, eli jonkun pitää kyllä katsoa kuvaa, mutta se voidaan päivässä aikana olla vaikka me tai sitten asiakas tai vartioimisliike. Mutta se, että ihmisen ei enää tarvitse olla siellä saitilla niin kuin lennättämässä, mikä tietenkin tarkoittaa kustannushyötyjä. Ja sitten todellakin siis se, että sitä tilannekuvaa tulee nyt tänä päivänä, jos sitä halutaan. Mä puhun tietysti nyt visuaalisesta tilannekuvasta todella paljon. Nämä on mun mielestä ne pääpointit. Ja sitten se tekoälyn hyödyntäminen, niin kuin nähdään tuossa kohta, tai näittekin jo, niin kun me kysytään kuvasta tekoälyltä, että mitä muutoksia siinä on, niin kaikki tekoälypohjaiset tuotteet, niin ne alkaa välittömästi kertomaan, että mitä sieltä löytyy. Tässä oikeastaan niin kuin pääpointit. Hyvä. Otetaan vielä sillä aikaa ennen kuin tuo on valmis. Sieltä se raportti. Niin miten sä sanoisit, että mitä seuraavan 3 vuoden aikana droonien kehitykseen, niin mitä on tapahtumassa? No tämmöiset fleetit, eli parvilentäminen ja parviäly tulee kehittymään. Ja mä luulisin, että tuonne taivaalle tulee vähän niin kuin tieteiselokuvista niin tämmöisiä moottoriteitä. Eli on alueita, missä pystyy isot droonit operoimaan, ja sitten ne mahdollisesti jättää esimerkiksi logistiikkaan liittyen jotain paketteja, ja sitten pienemmät droonit kuljettaa sekä maalla että ilmassa sitten eteenpäin. Näkisin, että tulee tuonne taivaalle tuommoinen moottoritiejärjestelmä, sanotaanko näin. Hyvä. Kiitos Arto vastauksista. Aika juoksee kovaa vauhtia. Osaatko sanoa, missä vaiheessa se on se? Mä teen tuosta pienen päivityksen, niin katsotaanpas. Tuo on sen verran pieni alue, että mulla on kyllä kova tahtotila olisi, että me saataisiin se raportti tästä näkyville. Vieläkö löydetään oikea koodi täältä? No niin, katsotaan, onko siellä. No niin, sieltähän se napsatti. Eli tämä alue on, niin kuin ehkä huomasittekin, nopeimmat, jotka kerkesi seuraamaan live-kuvaa, niin hyvin aidotettu. Siellä ei turvallisuuspuolella hirveästi sanomista ole, jotain pieniä ehdotuksia
ehdotuksia. Sitten tässä on nuo äskeiset kasat, on näköjään numeroinutkin ne. Ja tuossa alempana, toivottavasti tämä kuva näkyy, niin on tämmöinen DEM-kartta, eli syvyyskartta, josta pystytään hyvin erottamaan nämä tietyt kasat. Ja mikä tärkeintä, niin nyt täällä alimmalla rivillä tai sivulla, niin täällä pitäisi olla sitten kuutiot, eli hän väittää, että ykköskasassa olisi 2192 kuutiota. Nämä on pitänyt aika hyvin kyllä paikkaansa. Hyvä. Kiitos Arto hyvästä esityksestä ja rohkeista visualisoinneista ja mennään seuraavaan aiheeseen, eli seuraavaksi me oikeastaan kuullaan vähän terveisiä maailmalta, esimerkkejä digitalisaation hyödyntämisestä infra-alalla maailmalla ja sieltä tulee oikeastaan Colasin edustajat Gerard Dumas ja Sumea Timia ja oikeastaan Gerard on Colasin kansainvälisen yrityksen Chief Digitalization Officer ja Sumea on BIM Department Manager. So welcome Gerard and Sumea. Welcome. The floor is yours. Share the screen. Okay, good morning all. To begin with, let us give you a quick introduction to our company. So Colas is a large French group in the construction business with three main segments: roads, railways, and construction materials, which covers basically all what is needed to make asphalt and concrete. Next slide. Here are some key figures. We hire 64,000 employees and make approximately 16 billion euros in revenues across 50 countries in all 5 continents. So it's a very international and diverse group, as you can see on this map, obviously with a historical and strong activity in France, but today more than 50% of our activity is outside France. Europe is a strong base and is still growing, especially to the north. Destia joined a few years ago and is now a very, very significant contributor to the EMEA region. And now our strategy, in short, we build on our strength, we adapt and we grow. We've been investing in low carbon and sustainable solutions, and we develop operational excellence. Obviously, digitalization is a key lever to performance and is part of our strategic pillars. So in a digitalization drive, Colas has chosen BIM as one of its strategic pillars, convinced that mastering data would revolutionize our professions. So that is why more than 10 years ago, Colas created a BIM and digital construction department to structure and accelerate this transformation across the group. So, over this decade, we have supported the construction sector, already familiar with these issues, notably in Finland, through several stages. First, purely geometric 2D representation without or with very few associated data. Then 3D modeling, which integrates usable information for extracting drawings, extracting quantities, or clash detection. Then we have collaborative BIM, where the digital model becomes the central support of our shared processes. We then deploy the digital twin, a live project model updated in real time. And now we widen this vision to the territorial level by combining BIM, GIS, and other data sources to understand our infrastructures and sites in their global environment. So to ensure the dissemination and a coherent dissemination of these innovations, our department relies on 5 pillars. So first, the governance. We have built a network of reference and relays in each region and each business line. This community ensures compliance with standards,
provides local support and guarantees the harmonization of practices. So regularly, we bring together this community to share progress, introduce new features, and gather field needs. Second, we have the technical assistance. So our team intervenes on projects as needed, model setup, problem solving, onboarding support, sometimes BIM management or BIM coordination. So this allows us to be responsive and secure operations regardless of the complexity or the specificity of the site. Then we have training and upskilling our community, So through a BIM Academy that offers in-person sessions, so we have several days of immersion with our team in the headquarters at Paris. We also have some e-learning modules adapted to 4 maturity levels, and a series of software tutorials freely available to the whole group. So the goal here is to give everyone the keys to understand, use, and leverage BIM tools, whatever their initial level of expertise is. So then we have innovation and development of business-specific solutions. So we don't just use BIM as is, we push it a little further to invent targeted applications. A striking example is generative design, a technology that automates and also optimizes designs through iterative calculations, testing hundreds and sometimes thousands of variants according to criteria we define. It could be cost, could be carbon impact, schedules, or a combination of multiple criteria. We have applied generative design on many fields. For example, on infiltration basins and box culverts, we are able to optimize geometry and layout to find the best balance between technical, economic, and methodological constraints. We've been using this technology for very few years now, and we can already see its benefits. For instance, we can measure rapid ROIs, quality gains, and a real ability to reach previously unattainable optimums. Last but not least, the territorial digital twin, or the Twin Colas platform. So we have developed an internal platform designed like a Google Maps, capable of providing synthetic, dynamic view of all our assets, sites, and business data. Concretely, through Twin, each operation can be visualized in its context, cross-referenced with operational and environmental indicators, and then margins of improvements can be identified very quickly. So the strengths of Twin rest on 3 main pillars: the technology, so the technological convergence between the words of BIM and GIS, IoT, and data sources, services offered with the platform, and the richness and diversity of data sources. We have internal IT data, open data, and the project-sourced information. So this global vision is now indispensable. It allows us to anticipate risks, improve operational performance, and meet increasingly stringent regulatory and environmental requirements. I would now like to show you a short summary video of Twin before discussing with Gérard the major challenges and the perspectives of digitalization at group level. Tired of wasting time searching for information without a clear vision of your territory? Looking for a single, easy-to-use tool? Colas has made it a reality with Twin, the digital twin of your territory. Thanks to Twin, collaborating with stakeholders in construction and urban planning has never been easier. Twin is the ultimate tool to contextualize your projects, to optimize and de-risk your operations. Access key data from your company and cross-check it with open data. Twin is Colas's living memory. Soil data, technical reports, underground utilities, land registry, CAD plans, BIM models, all your project data just a few clicks away.
Save time, anticipate risks, and gain a competitive edge. Upload your data today. It only takes a minute now to save an hour tomorrow. Twin gives you hypervision of every site across the territory and a comprehensive vision of your projects. Access your company's geospatial directory, visualize your business unit's coverage areas, filter projects by pavement type. The possibilities are endless. Make Twin your go-to tool every morning to anticipate your needs. Optimize truck routes between sites, suppliers and production units while keeping track of the carbon footprint. Visualize your equipment, access product specifications, even visualize the exact path of the finishes and the delivered volumes. Twin's features help you systematize eco-friendly practices, reduce your activity's carbon footprint, promote circular economy solutions and waste recycling. Maximize operational and maintenance efficiency with access to as-built plans, pavement inspection data, and even real-time weather impact tracking. With Twin, you have all the tools to collaborate effectively with all the stakeholders, respond faster, and act more sustainably. Twin, the digital twin driving operational performance. So we're back to EMEA, and let me tell you a bit of our digitalization approach and of the challenges we face. The scope of digitalization is extremely wide and somehow never ending. So roughly we have identified 4 main segments to digitalize. The model-based design and build, which is basically the digitalization of our site operations with machine controls, drones, surveying and as-built points, quality management. Another important segment is the fleet management to optimize the utilization of our equipment. The third segment is more about managing the site in many aspects, sharing information and easing communication between all stakeholders, punching action plans and monitoring them, documenting the progress for the works for better contract management, for example. And last segment refers to all the support activities. It can be anything in safety, quality, finance, procurement, etc. So then it's all about tidying up digital solutions to cover all these needs. And of course, it's challenging. Firstly, digitalization is a significant investment. It involves CapEx, OpEx, time for training, and of course, a lot of change. It requires some management impulse, obviously, and time for the learning curve, time for the appropriation by the teams. In this respect, Destia's strong experience was a true accelerator for other Colas companies. They were able to show live cases with tangible and visible results to share return of experience, and also they brought very useful technical guidance. And as a consequence, we gained a lot of time and felt much more secure in developing some intricate solutions in large projects in Hungary, Czech Republic, and more recently in Morocco. Our challenge today is the digitalization of small and medium paving works, which represent a lot of our day-to-day business at Colas. For these small jobs, we can't afford tiling up several sophisticated solutions. So we're back to the definition of the use cases, to partnering with editors and to test and customize solution with them. So here again, internal collaboration within the group will be key to identify the right solutions, and hopefully we can come back next year with some progress. Thank you. Okay, thank you very much, Gerard and Sumea, for sharing great examples of utilization of digitalization in the infra sector. Thank you. Thank you. No, suomeksi taas. Ja sitten oikeastaan meillä on viimeisenä vielä hyvä kollegani Pasi Nurminen, johtaja Destialta. Pasi käy läpi eri näkökulmia Destian digitalisaation edistymiseen ja edistämiseen, ja Pasilla on yli 20 vuoden kokemus tästä kehittämistä. Kiitoksia. No niin, mä sain tällaisen annetun otsikon, loikkasiko infra jo digiin, ja vastaan nyt heti sitten, ettei ainakaan unohdu, että kyllä se loikkasi mielestäni. Mutta ehkä haluatte jotain
perustelujakin tähän asiaan sitten tarkemmin. Eli meillä digitalisaatiofokus on älykäs tuotanto, eli tämmöinen käytännönläheinen hyödyntäminen, digitalisaation hyödyntäminen tuolla tuotannossa. Me ollaan nyt saatu kuulla esityksiä niin kuin vähän ehkä kaukaisemmistakin skenaarioista ja sitten aivan huipputeknologiaa ja kansainvälistä näkymää. Ja nämä asiat, joista kerron, niin on tämmöistä käytännönläheistä arkipäivää. Eli meillä nämä fokusalueet täällä on mallipohjainen suunnittelu ja tuotanto, kunnossapidon digitaaliset prosessit ja sitten tilannekuva ja älykäs tuotannon ohjaus, joka kytkeytyy sitten näihin liiketoiminnan tuotantoprosesseihin ja näihin liittyy sitten lisäarvoa tuovat tekoälyratkaisut. Jos aloitetaan siitä, että mitä tuossa mallipohjaisen rakentamisen puolella tapahtuu, niin kaikki tietysti lähtee tuosta suunnittelusta, joka on tietomallipohjasta, eli käytännössä siis semmoinen digitaalinen kaksoiskappale rakennettavista kohteista, joka myös ominaisuustiedot sisältää. Ja koordinaatit, ihan globaalit koordinaatit, että miten se sinne maailmaan sitten istuu. Suunnittelun yhteensovitus voidaan tehdä siellä sitten mallipohjaisesti ja myöskin tarkastus- ja hyväksyntäprosessi voidaan mallipohjaisesti toteuttaa. Sitten kun tullaan työmaalle, niin mittaustyöjohto sitten käy sen aineiston läpi ja tarkastaa ja jakaa tämmöisiä tiedonhallinta- ja yhteiskäyttöalustojen avulla sitten kaikille projektiosapuolille. Sitten ne mallit tulee tänne työkoneiden käyttöön ja tässä ihan keskeinen osa on tuo 3D-työkoneohjaus, jota on jo hyödynnetty kohta 20 vuotta itse asiassa. Eli se on semmoinen mallipohjaisen tuotannon selkäranka. Käytännössä tarkoittaa sitä, että noissa työkoneissa on tosi tarkka paikannusjärjestelmä ja maastomerkintä ei enää sitten tarvita. Ja kun se on tarkka mittalaite, niin sillä myöskin työkoneella tehdään sitten toteumamittauksia ja laadunvalvontaa ja sen avulla sitten saadaan myöskin määrien seurantaa tehtyä. Yksi keskeinen asia on tuo drone-prosessi, joka tässä oli esillä, eli ilmakuvia, maastomalleja ja laadunvarmistusta voidaan sitten sen avulla tehdä. Kaikki nämä koneet näkyy sitten reaaliaikaisesti kartalla, voidaan seurata missä ne menee ja mitä ne kulloinkin tekevät. Työnjohto sitten maastossa pystyy käyttämään mobiileja työkaluja ja ottaa valokuvia, jotka sitten paikkaan sidottuna jää sinne talteen ja myöskin ihan mittaustöitä voidaan tehdä mallia hyödyntäen. Projektijohto näkee sitten tilannekuvan kartalla koko aika ja sitä voi hyödyntää sitten työsuunnittelussa. Lisäksi on aika paljon sitten tämmöistä tuotantodatan analytiikkaa, mistä saadaan suoritteita ja määrätietoja ja myöskin päästötietoja voidaan laskea. Ja asiakkaalla on sitten myöskin mahdollisuus tähän läpinäkyvään tilannekuvaan ja sieltä sitten kertyy laadunvalvontaa, dokumentointia ja lopulta sitten ihan luovutusaineistoa ja toteumamalli. Näistä droneista on puhuttu ja tosiaan ne on ollut uutisissakin nyt aika paljon esillä vähän ikävimmissä merkeissä. Meillä ne on rauhanomaisessa käytössä joka päivä. Meidän fliitti on melkein 50 dronea tällä hetkellä ja niitä tosi paljon hyödynnetään. Tuossa alakuvassa oikealla on vanha kuva, mutta ihan jo tuo, että on ajantasainen ilmakuva työmaasta ja sitten niin kuin suunnitelmakarttaa päällä, niin auttaa tosi paljon. Mutta vielä enemmän saadaan irti, kun on tämä kolmiulotteinen kuva, drone-malli ja siihen sitten tietomallit mukaan. No sitten tämä väylien kunnossapito on myöskin hyvin digitaalinen prosessi. Eli Kelikeskus on meillä hyvin keskeinen toimija, toimii talvikaudella 24/7 ja siellä on sitten ihan täys tilannekuva valtakunnallisesti kaikista toimista, mitä on käynnissä ja myöskin sitten sää- ja keliennusteet Ilmatieteen laitoksen kanssa. Tänne Kelikeskukseen tulee talvella sadoittain päivässä jopa toimintapyyntöjä ja ne pitää nopeasti hoitaa eteenpäin ja siinä meitä auttaa tämmöinen älykäs prosessivalvonta. Sitten toimenpiteet käynnistetään ja tuonne tiehoitoyksiköitä meillä on luokkaa 2000 kappaletta kentällä ja ne sitten saa nämä toimenpidepyynnöt kännyköihin ja kuittaa sitten siellä ja työtä raportoidaan sitten reaaliaikaisesti paikkatietoon sitoen. Ja työjohtotiestöllä niin ikään käyttää sitten näitä mobiileja työkaluja, joilla voi sitten toimenpiteitä ohjata ja pitää yhteyttä asiakkaaseen. Ja
projektijohdolla on karttapohjalla taas se reaaliaikainen tilannekuva ja runsaasti monennäköistä tuotantodatan analytiikkaa, vertailutietoa, määräsuoritetietoa. Myöskin kuvadataa hyödynnetään, kun sitä tulee valtavasti tuolta tiestöltä ja päästöt voidaan automaattisesti laskea. Ja tästä on sitten suoraan automatisoitu raportointi tuonne asiakkaan järjestelmiin, josta sitten kertyy kaikki tiedot toimenpiteistä ja materiaaleista ja määristä. Yksi esimerkki kunnossapidon hienoista uudemmista ratkaisuista on tämmöinen kelikamerakonennäkö. Eli tiestöllähän on luokkaa 800 tämmöistä kelikameraa, mistä koko aika saa näkymään sitten pistekohtaisesti, mutta eihän niitä kukaan pysty kaikkia läpi käymään, mutta tekoäly kyllä pystyy. Eli tuolta sitten me noista kameroista pystytään analysoimaan sitten, että milloin esimerkiksi lumisade alkanut tietyissä paikoissa, ja nyt pystytään myöskin tunnistamaan tuon lumipeitteen paksuutta, ei ainoastaan siinä tiellä, vaan myös kaistakohtaisesti. Ja tämä mahdollistaa sitten sen, että pystytään oikea-aikaisesti toimenpiteet käynnistämään ja parantaa laatua ja kustannustehokkuutta. Myös ratakunnossapidossa on kehitetty aika paljon nyt digitalisaatiota, ja meillä on siellä oma tuotannon suunnittelu- ja ohjausjärjestelmä Rata. Kaikki lähtee sitten ihan vuosikellon mukaisten töiden suunnittelusta, ja myöskin sitten kaikki vikahavainnot analysoidaan ja suunnitellaan niiden korjaukset, ja näistä kertyy sitten ihan kohdennetut työmääräykset sitten tuonne kentälle. Erittäin tärkeä asia on huomioida tuo junaliikenne ja turvallisuus, ja se on ratatyöluvan alaista työtä, ne hoidetaan digitaalisina prosesseina. Työntekijät sitten kentällä oman työlistan mukaan tekee työnsä ja kuittaa ne sitten siellä reaaliaikaisesti. Ja sitten akuutit viat, mitä tulee liikenteen ohjaukselta, niin sitten hoidetaan myöskin siinä ja raportoidaan. Päivittäisjohtamisen apuna on reaaliaikainen tilannekuva mobiileissa työkaluissa, ja pystytään nopeasti sitten reagoimaan muutoksiin ja tekemään laadunvalvontaa. Ja myöskin tästä ympäristöstä se reaaliaikainen tilannekuva on sitten projektijohdolla saatavissa, ja myöskin tuotantodatan analytiikkaa kehitetty näistä ratatöistä. Ja asiakkaan järjestelmät on itse asiassa tässä niin kuin aika vahvasti integroituna, eli täällä ratakunnossapidossa, kuten myös tienhoidossa, asiakas on runsaasti kehittänyt näitä tietojärjestelmiä ja vauhdittanut myöskin sitä meidän kehitystyötä, että kiitos siitä. Myöskin sitten tuolla ratapuolella droneja hyödynnetään, ja tuossa on hyvä esimerkki, miten tehokasta tämä työ on, että 70 kilometriä rataympäristöä tarkkaa toteutumamallia 5 päivässä droneja hyödyntäen, että on todella suuri tehostava vaikutus. Jos sitten vielä ihan katsotaan tuota meidän liiketoimintaprosessia, niin siinähän meillä on tietyt keskitetyt järjestelmät käytössä, mitä kaikki käyttää, mutta sen lisäksi runsas määrä erilaisia palvelukohtaisia järjestelmiä, joita nyt hiukan tuossa nähtiinkin. Se, mikä tässä nyt on erityistä, niin me kerätään data näistä järjestelmistä Destia-tietovarastoon niin, että viiteeheys säilyy tuohon projekti masterdataan, ja näitä järjestelmiä on liki 100 ja integraatioita 150. Nyt kun meillä on se data olemassa, niin me voidaan tuottaa todella paljon erinäköistä analytiikkaa ja hyödyntää sitä toiminnassa. Nyt palaan vielä tuohon Riston esitykseen. Siellä oli monta mielenkiintoista näkymää ja skenaariota. Osa niistä toteutuu nopeammin ja osa vähän myöhemmin, mutta se, mitä voidaan sanoa, niin perusta tulevaisuudelle on luotu. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos vielä Pasille, ja siinä voisi ehkä sanoa, että Destia on niin pitkään kehittänyt digitalisaatioratkaisuita, että jo ennen kuin siitä puhuttiin terminä. Oikeastaan tuossa niin ihan lyhyesti vielä, niin onko infra-ala ottanut digiloikan? No, kyllä me sinne ollaan loikattu. Hyvä. Hei, kiitos kaikille teille osallistujille. Kiva kun pääsitte. Teille tulee kaikille sitten vielä tästä webinaaritallenne ja sitten palautekysely. Ja ei muuta kuin hyvää ja energistä syksyä. Kiitos.